Moi! Eli mä aloitan vlogaamisen, eli mä aloitan tekemään videoita. Ja nytten mä teen tän 11 faktaa musta ja aloitetaan. Eli ykkönen on mun nimi ja mun nimi on Siiri Arvokki Oinonen. Toka on mun ikä ja mä oon 10 vuotta. Kolmas on mun harrastukset ja mä harrastan tällä hetkellä tanssia. Joo. Nelonen on lemmikit ja meillä on kilppari ja koira. Vitonen on mun parhaat kaverit ja mun parhaat kaverit on Oona, Venla ja Sinna. Ja tässä on tää Sinnan kanava, silläkin on kanava. Ja käykää tilaamassa sitä. Ja tässä on sen Instagram. Joo, nyt käykää siellä seuraamassa sitä. Kutonen on mun luokka ja mä oon 4. luokalla, ei siitä sen enempää. 7 mun lempiväri ja se on vihreä ja sininen. 8 on, että mikä puhelin mulla on, ja mulla on Samsung Galaxy S3. Ja sitten 9 kaupunki, eli siis missä mä nyt tällä hetkellä asun. Ja mä asun Varkaudessa. Miksi mä sanoin, koska mä tiedän missä mä oon. Ja sit 10 on, että mä en tiedä mitä täällä kysymyksiä sanoo, mutta siis mä oon Potterhead. Ja sitten Dinekti on kysymys, eli 11 kysymys, eli missä mä oon syntynyt, ja mä oon syntynyt joo, Helsingissä. Joo. Tässä on nämä kaikki kysymykset, tai siis tää video oli tässä. Ja muistakaa seurata mua Instagramissa nimellä Siiri Arvokki. Juu. Moikka!